No niin, morjesta. Se olisi paukkupenaa täällä ja otetaan tämmönen pikku nopea paukuesittelyvideo tähän uuden vuoden aattona, niin mennään suoraan asiaan siitä Devil Shotia siitä tukkulaatikko alapuolella sikasäkissä. Tuolla ottaa pikku kikkaretta, papaattimattoa ja tommosta ja sit siitä suoraan asiaa, eli siinähän olisi pari mörköviuhkaa, Byte Force löytyy, Amigoa, vähän crossetteja, sitten jotain pikkusähinkäistä taas siinä ja Batsoa ja Tropiikkia ja siellä pientä rytkytystä, Pyrospesiaalia ja Dangersonea ja siitä sitten suoraan mennään tonne Isoputkisiin. Siinä on aikamoiset herkut, sanotaanko näin. Siinä sitten vieressä Power Kingia ja Megaa ja parit Gold Rushit siitä, kun ne hyvää hintaan lähti. Kaikilla, kenen nyt on silmät päässä, niin voi siinä katsoa, että mitä siinä on. En jaksa sen enempää ruveta esittelemään. Jokainen näistä on kiinnostunut, niin suurin piirtein speksit tietää. Siinä on sitten Esonahkoja muutamat ja Brocade Sky Terroria ja Vortex 2 on ja sitten on Amazingia Joholta 5 Chibaletta. Siitä sitten Pyro Addict 1 ja pari jotain pikku Argenton kikkaretta siinä päällä ja sitten siitä Freijaa löytyy ja mennäänkin sitten komppeihin tuosta vielä Flashi, Shameless, Kyttyrä ja Torstikin vielä siinä. Ja tuolla on vielä muutama pieni kikkare, Finlandia ja Strong Boy. Sitten keppi-osasta on vähän laihanpuoleinen, mutta sinnekin jotain saatiin. Pari Vikingsia ja niistä innovaatio on siinä. Ja sitten noita Argenton pikkusen, pari roomalaistakin siellä. Joo, otetaan tähän vielä koko settikuvaa ja noinikkaasti. Mitäs tähän sit sanois? Eikä sitä. Hyvää ja turvallista uutta vuotta kaikille ja käyttäkäähän suojalaseja. Jees, morjes!